Mihin sinä perustaisit oman yrityksesi 500 vuoden vision? Chet Holmesin mukaan kirjassaan The Ultimate Sales Machine jopa 96% yrityksistä Jenkeissä menee konkurssiin 10 vuodessa. Minä väitän, että se johtuu väärästä visiosta. Supercellin sijoittaneella yrityksellä ja sen perustajalla Masayoshi Sonilla on 300 vuoden visio Ilkka Paanasen mukaan. Minä olen Jan Eriksson ja minä aion kehittää Primeville 500 vuoden vision. Ja uskon, että se tulee voittamaan 5, 10 ja 20 vuoden visiot 100-0. Mihin sinä perustaisit oman yrityksesi 500 vuoden vision? Perustaisitko sen ihmisiin, arvoihin, periaatteisiin, kulttuuriin, teknologiaan, palveluihin vai tuotteisiin tai johonkin muuhun? Kerro mielipiteesi. Kiitos.